Morjesta! Eli tässä videossa katsottaisiin Teuvo Maanteiden kuningas kappale Leavy and the Leavingsiltä. Eli lähdetään ihan samaan tapaan kuin ennenkin, katsotaan soinnut, vähän niin kuin osittain intro, säkeistö, kertosää. Ja sitten tässä on semmoinen tavallaan väliosio kanssa, eli siihen. Niin kuin muissakin videoissa, niin mä laitan tämän videon loppuun sitten ne sointukaaviot tavallaan sen biisin mukaisesti. Eli sieltä päästä katsoa vähän niin kuin osio kerrallaan, että miten se sointukulku menee. Ja sieltä sitten reenaa. Ei mitään, lähdetään hei liikkeelle, taas introsta. Eli se biisi lähtee B-mollista. Ja Suomessa sitä merkitään myös H-mollina, niin kuin aikaisemmin puhuttiin. Mutta kuitenkin, eli B-mollista lähdettäisiin liikkeelle. Eli se on täällä barren muotona taas. Niin että mulla on etusormi täällä toisella nauhalla, barrena, A-kieleltä lähtien. Sitten mulla on nimetön täällä D-kielen neljännellä. Pikkusormi heti siinä alapuolella, G-kielen neljännellä. Ja keskisormi on täällä B-kielen toisella nauhalla. Ja sitten tää A-kieli ja ohuin E-kieli soi tällä barrella, joka täällä on toisella nauhalla. Ei, se lähtee tosiaan B-molli. Sitten se menee G-duuriin. Mä soitin sen siinä coverissa sekä tällä normaalina avoimena sointuna, että sitten tänä barren muotona. Mut katsotaan se vaikka nyt katsotaan se tuolla barrella, se on aika hyvä siirtää tästä, kun meillä on se B-molli. Niin se täytyy vaan siirtää tänne kolmannelle nauhalle ja niin, että se lähtee tältä kuudennelta tai tältä paksuimmalta kieleltä. Eli silloin me hypätään tavallaan yhdet nauhat ylöspäin tällä kuviolla. Pysyy ihan samana muuten. Eli etusormi on silloin kolmannella nauhalla barrella. Sitten on nimetön tuolla A-kielen viidennellä. Pikkusormi on D-kielen viidennellä. Ja keskisormi on tuolla G-kielen neljännellä. Ja sitten paksuin kieli sekä sitten tää B-kieli ja E-kieli, ohuin kieli, soi täällä barrella auki. Eli B-molli, G-duuri, ja sitten se menee E-molliin sen jälkeen. Eli niin että täällä on etusormi on A-kielen toisella, keskisormi on heti alapuolella, D-kielen toisella, ja kaikki muut soi auki. Nämäkin on tietysti semmoisia vaan, että miten mä sen nyt sain soitettua siihen coveriin. Eli saattaa olla useampia keinoja ja useita tapoja ottaa niitä sointuja sieltä. Mutta katsotaan nyt kuitenkin se, miten mä tein siinä coverissa. Eli B-molli, G-duuri, E-molli ja sitten tulisi A-duuri. Eli A-duuri voi soittaa esimerkiksi niin, että täällä on tää A-kieli auki. Ja sitten olisi tämä keskisormi täällä D-kielen toisella, nimetön G-kielen toisella ja pikkusormi täällä B-kielen toisella. Ja sitten olisi se ohuin E-kieli auki. Ja se vähän on se rytmi erilainen, katsotaan sitä kohta. Mutta lähdetään taas alusta saakka, eli meillä on B-molli, G-duuri, E-molli, A-duuri ja sitten lähtee uudestaan se kuvio siitä. Eli taas menee B-molli, G-duuri, E-molli, A-duuri. Eli katsotaan ihan, mä soitan kertaalleen ne soinnut vähän siinä rytmissä, miten se menee. Ja katsotaan sitten eteenpäin. Eli B-molli, lähdetään siitä liikkeelle. Se, miten mä sitä rytmiä lähestyin, on tosiaan, mä laskin se vähän niin kuin sillain nelilaskulla, eli lasketaan aina neljää. YKKNE, YKKNE, YKKNE. Ja se rytmi tosiaan on tässä vähän erilainen, eli tämä ensimmäinen B-molli, sitä soitettaisiin koko se neljä, eli voi harjoitella sillain hitaasti, eli YKKNE, ja sitten vaihdetaan G-duuriin. Ja sitten tässä tulee se outous tähän biisiin, eli se tosiaan vaihtuu siinä jo kolmannen kohdan, että se neljäs lasku tuleekin E-mollista jo. Eli lähdetään ihan hitaasti. Eli B-mollista. Y-K-K-N-E, Y-K-K-N-E, Y-K-K-N-E.
Ja sitten se siirtyy sinne, se pysyy siinä E-mollissa koko sen seuraavan nelilaskun ajan. Eli tosiaan. Sitten taas tuli tämä A-duuri, joka on sitten normaalisti tavallaan sen nelilaskun. Mennään ihan hitaasti. Tämä on vaan siihen harjoitteluun, että kun te lähdette tosi hitaasti tätä käymään läpi, koetatte laskea vähän sen samalla, niin pikkuhiljaa te totutte, että missä kohtaa se outo vaihto tulee. Mutta se täytyy vähän niin kuin lähteä sillain hissukseen liikkeelle, että siitä pääsee kiinni. Katsotaan se koko intro ihan hissukseen tällä nelilaskulla. Eli ykakone, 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 ykakone. Ja sitten kun mennään nopeammin, niin sitten se on tavallaan, saadaan se kuulostaa vähän sieltä biisiltä jo. Eli ykakone, ykakone. Täytyy hengähtää välissä. Eli tässä nyt koitin vaan kuvastaa sitä, että se tosiaan on vähän outo se hyppäys siinä. Kyllä te saatte siitä kiinni, koetatte vaan hissukseen päästä siihen ja opetellaan ensin nämä sointukuviot tai sointumuodot. Niin kyllä se siitä lähtee. Tämä intro toistuu siellä biisissä aika useasti. Ja sitten kun päästään aina ne välisoitot on intro tai intron sointukulkua. Ja sitten se koko biisin loppu periaatteessa siellä on se intron sointukulku siellä takana. Eli sitä tulee tosi useasti, eli tämän kanssa kannattaa päästä sillain niin kuin sinuiksi tähän biisiin. Lähdetään katsomaan sitten seuraavaksi sitä säkeistöä. Eli se säkeistö on taas sitten vähän eri soinut siellä, eli se lähtee G-duurista. Eli voidaan taas soittaa sillä vaikka sillä barrella, kun se katsottiin jo äsken. Eli tämä tuttu kolmannelta nauhalta lähtevä barre. Se voi soittaa myös avoimena sointuna, se on ihan teistä kiinni. Mä soitin sen kummallakin siinä coverissa. Se lähtisi G-duurista, ja sitten mentäisi E-molliin, ja sitten mentäisi A-duuriin, ja sitten mentäisi D-duuriin. Eli toi E-molli ja A-duuri katsottiin jo äsken. Katsotaan se D-duuri vielä kertaalleen nopeasti. Eli se on esimerkiksi niin, että täällä on tää D-kieli auki, sitten on etusormi täällä G-kielen toisella, nimetön B-kielen kolmannella, ja sitten tää keskisormi on täällä ohuimman E-kielen toisella. Eli lähdetään katsomaan se ensimmäinen osio siitä säkeistöstä. Eli se lähtee, kun se tulee se lähtee G-duurista. Tulee se kotikaupungin katu oli hiekkainen tie. Tosiaan, en mä laulaa osaa, mutta päästä vähän kiinni siihen. Eli kotikaupungin katu oli hiekkainen tie. Ja sitten mentäisiin taas G-hen. Tää on nyt toinen osio siitä säkeistöstä, jos se haluaa jakaa kahteen, niin se toinen on siis G-duuri uudestaan. Sitten olisi A-duuri ja sitten olisi se D-duuri. Eli siinä hypätään se E-molli tavallaan välistä. Niin siinä liha katolleen kääntyi. Eli tohon tyyliin. Mä soitan sen koko versen nyt hitaasti tällä niin kuin kertaalleen soittamallani. Eli siihen tyyliin. Tässä ei niinku rytmillisesti ole mitään tavallaan outoa enää sitten tässä niinku säkeistössä, anteeksi. Eli se on sillä lailla helpompi. Se vaan vaihtuu aika nopeasti noita sointuja. Eli mä soitan sen kertaalleen nyt sitten vielä tavallaan norminopeudella. Ja sitten se toistuu siis kahteen kertaan, että päästään se yksi säkeistö loppuun. Ja sitten se tulee nyt tässä ensimmäisessä, heti kun se biisi on lähtenyt liikkeelle, tulee intro.
ja sitten on ensimmäinen säkeistö, niin sinne tulee kaksi säkeistöä. Eli tässä otetaan yhteensä neljä, tai siis kaksi kertaa tämä versen sointukulku. Muualla sitten tuossa kappaleessa ne on vaan yksittäisiä ne verset, eli tai säkeistöt. Eli ne menee silloin tämä kertaalleen, mennään tämä rallatus läpi tästä. Et siinä nyt oli noin siis ton säkeistön soinut. Niissä ei tosiaan mitään ihmeellistä ollut nyt tähän lähtöön. Eli siinä nyt siirrytään sitten kertosäettä kattoon seuraavaksi. Niin siis tajusin just, että tässä biisissähän ei ole varsinaisesti niinku kertosäettä. Eli sen jälkeen, kun on menty toi säkeistö, tässä nyt ensimmäiseksi kahteen kertaan, niin sen jälkeen se siirtyy siihen intron rallatukseen, joka lähti sieltä B-mollista. Ja se tulee siitä nyt sitten ainakin kahteen kertaan muistaakseni toi kuvio. Ja sitten se siirtyy seuraavaan verseen. Mutta sitten mikä siellä tulee kyllä, on sitten kun päästään tavallaan sinne keskimaille sitä biisiä, tulee se semmoinen välisoitto-osio, jossa lauletaan se rallikuskiksi pääsystä toiveita elätän. Eli katsotaan se sitten seuraavaksi. Eli se lähtee siis D-duurista liikkeelle. Tulee kertaalleen, mä soitin se sinne coverissakin aika sillain rempseesti, eli se tulee D-duuri ensimmäisen kertaalleen. Tulee se rallikuskiksi pääsystä. Ja sitten mennään A-duuriin. Toiveita elätän. Ja sitten mennään E-molliin. B-molli, sankari, poikia, se on A-duuri, ja sitten mennään G. Eli katsotaan ihan hitaasti ne taas. Ne oli kuitenkin siis tuttuja sointuja tässä biisissä jo, mutta katsotaan nyt vielä, että miten ne menee. Eli se lähtee D-duurista. Siihen tyyliin. Ja tosiaan se on aika semmoinen hitaasti etenevät ne soinnut nyt vaihteeksi. Eli kunnes päästään siihen B-molle ja se tulee nopeasti se vaihtelu tonne A-duuriin ja G-hen. Sitten se tulee uudestaan, eli se kiertää kaksi kertaa tää kuvio. Eli mä soitan kertaalleen nyt sen välisoiton, eli se tulee se kierto kaksi kertaa. Eli se on se rallikuskiksi pääsystä toiveita elätään. Eli lähdetään siitä liikkeelle. D-duurista. Siihen tyyliin. Ja sen jälkeen se sitten hyppää, muistaakseni sen tulee taas se intron rallatus, joka on siis sama kuin kertosäen nyt tässä biisissä. Eli se B-mollista. Tuohon tyyliin. Ja sitten taas tulee yksi verse, muistaakseni on jäljellä sen jälkeen. Sitten sen jälkeen, kun se hyppää sinne loppuun, niin sen jälkeen se onkin aika suoraviivaisesti vaan sitä intron sointukulkua taas. Eli sitä B-mollista G-duuriin, B-molliin, A-duuriin, B-molliin, ja niin edespäin. Se on siis hyvin keskeinen nyt se sointukulku. Soitujen puolesta se alkaa olemaan siis siinä, toi biisi. Ja ei mitään. Katsotaan seuraavaksi sitten vähän niitä semmosia tilutusjuttuja, mitä siellä oli siellä biisissä. Eli ihan tämä ikoninen rallatus, joka siellä kulkee taustalla. Niin, katsotaan sitten niitä muutamia rallatuksia, jotka siellä kulkee. Eli ihan ensimmäiseksi täytyy etsiä plektra jostain. Mihinkähän se hukkasi. No niin. Eli se kuuluisa rallatus. Mä soitin sen nyt siis täältä aika sillain simppelisti. Käytetään avoimia kieliä kanssa. Eli se lähtee siis täältä. Mä soitin sen B-kielen kolmannelta lähtien. Eli
mulla on keskisormi siinä, koska sitten mä pystyn vaihtamaan tuon etusormen välillä sitä tuonne toiselle nauhalle. Eli se tulee 3 kertaa tuohon tyyliin. Ja sitten siirtyy tuonne toiselle nauhalle se 4. Ja sitten taas auki toi B-kieli. Eli hitaasti mennään. 3. nauhaa. Ja 2. Ja sitten tuonne avonaiselle kielelle. Ja sitten tullaan taas takaisin tuonne 3. nauhalle. Ja sitten tullaan taas avonaiselle kielelle 2 kertaa. Tämä jaan yleensä niin, että tämä on se ensimmäinen osio siitä, että jos tätä opettelee, niin koittaa päästä ensin tähän kiinni. Eli se tosiaan päättyy tuonne avoimeen kieleen. Eli. Jos ihmettelet, miksi se katkee se soitto, niin se on just sen takia, että mä tuolla keskisormella mä en paina nauhaa, mutta mä katkaisen sen soinnin, että sitä saadaan silloin tommonen katkonaisempi tavallaan sitä soinnista. Se on ihan tyylillinen ratkaisu, mutta sitä ei ole pakko tehdä. Eli mä en nyt katkaise sitä sointia ollenkaan. Sitten toinen osio lähtee täältä ohuimman E-kielen 3. Ja sitten mennään toiselle nauhalle ja sitten avonaiselle kielelle. Eli tää on se toinen osio silloin. Tuolla on aika simppeli. Eli kokonaan se kuulostaa siis tältä hitaasti. Eli sillä pääsee kuitenkin alkuun. Ja se biisin lopussa oleva rallatus, mä soitin sen tähän tyyliin. Liikkeelle. Eli sen mä soitin niin, että mulla oli B-kieli auki. Ja sitten mennään 2 ja 3. Ja sitten tullaan taas takaisin. Eli 2 ja auki. Ja sitten mennään G-kielen toiselle. Ja sitten taas B-kieli auki. Ja sitten mennään ohuimman E-kielen toiselle. Ja sitten E-kieli auki. Ja sitten mennään hitaasti, lähdetään B-kieli siis auki. Ja sitten mä menen uudestaan sen G-kielen toiselle. Ja sitten mä lähden sen uudestaan tuolla B-kieli auki ja sitten 2, 3, 2. Sitten taas oli se G-kielen toinen ja B-kieli auki, eli tämä on ihan sama kuin se äskeisen alku. Ja sitten mä menenkin tänne niin, että mulla on toi D-kielen 4 ja D-kielen 2. Ja sitten mä soitan A-kielen auki. Eli se alku on ihan sama. Mutta sitten mennään D-kieli 4, 2 ja sitten A-kieli auki. Eli ihan hissukseen. Mennään ihan alusta saakka ensimmäinenkin osio. Ja sitten se vaan tulee uudestaan ja uudestaan siinä biisin aikana. Toivottavasti saitte hei siitä kiinni. Ja toivottavasti tästä tuli hyötyä. On mieleinen biisi. Kiitos kauheasti seurasta jälleen. Toivottavasti tästä on tosiaan apua ja tuolta mun kanavalta löytyy jonkun verran tosiaan kitaraopetusta, jos ette ole aikaisemmin käynyt kurkkaamassa. Siinä on ihan tekniikoita ja perusjuttuja. Niin tsemppiä hei näitten reenaamiseen. Jättäkää kommenttia, kysymyksiä, mitä tahansa, jos teillä on mielessä. Niin jättäkää niitä tuonne kommenttikenttään. Nähdään toivottavasti pian uudestaan. Se on moro.